Jaha, terve vuo. Sunnuntakki uaamu. Tässä nyt on... Nähtää tuon lingon, kun siirrän tuon. Mutta pannaan nyt sitä, mulla on sitä ainetta on nyt. Otetaan nyt, kunhan päästään sisälle. Tuo on tullut vettä taas tänään aamuna ihan hirveästi. Ihan älytöntä vessaa. Minä en ammata, ei se ole millään. Tässä valoja. Joo, sinnepä on linko nyt. Tän nostossa. Pihalle siitä. Over the his barway. Joo. Nyt on tätä ainetta. Mikä mä jo jurpeloputtosin. Mulla on tätä nyt. Correkin Pro Polymatic keraaminen pinnoite. Tuotekö semmosen vettä hylykivän pinnan pitäisi tehdä. Tai tekkyykin, ainakin vähäksi aikaa. Tässähän on se mekaaninen rasitus, niin se kyllä sen pyyhkii aikanaan pois, mutta kokeilla huviksi. Nyt on miten, onhan se kuivana jo nyt yön seuvoi. Niin suimasen sitä tuohon ja joku sitä silikonisuihketta suositteli. Sehän mulla joskus oli sitä silikonisuihketta. Silivatiseilla. Nää silikonisuihketta on tuohon kainaloon. Se on joviaili ilmiö. Hei, mä maalas voika on. Se ei väskankin on. Metisäkki, saatan. Niin tota... Jossa mulla oli sitä silikoni silivatiseillä. Tuossa on lisää suurteho vaseliini. Tuossa on tuommoista. Tässä tuossa lupee on lisää aineistettu hammaspyörä vaseliini. Ei se. Tuossa on silikoni spreid. Kun joku on tätäkin kokkeilla. Voisin tuota kokkeilla. Silivatiseillä. Minä tätä ruiskutin tuohon. Tuohon terään tähän tuon naarvan terään joskus. Tuon giljotiinikouran terään joskus. Porukalla. Mutta se on niinku joku tuossa sanoo, että se on rakenteellinen ongelma. Tässä on se tuo jotta se jämähtää. Se tuonettekö tuohon nielun suulle, niin tuon tulupan. Ja sitten se ei mene se. Ei vaikka, se ei auta vaikka siihen pyyhkisi mitään, se ei välttämättä sen kumman. Saapan tuon nyt kokkeille. Pannaan ja kokkeille. Näkkö sen äkkö nopeasti sen sitten näkkyy, että auttaa kun se menee. Sitten voisi kokkeilla tosiaankin tuota silikonispreitäkin sitten. Saattaa olla, että se ei sen kummemmin lähde sinä nousemaan. En tiedä pitäisikö niin kuin on nyt, että on kokonaan suorat nuo siivet. Että toimisiko semmonen yhtä paremmin, en tiedä. Niitä on aina silloin tällä on. No viime talvenakin kyllä oli sitten, että joutui takalevyllä vetelemään niitä. Joo. Mutta tänne vessattiin, tässä on Valtra. Sitten. Poikki. Mutta eipä siinä, minä tuon ruppeen pyyhin tuolla aineella ja katsotaan. Sitten aikanaan näemme tuota tulokset. Siinä ei tuo, kun se suihkutetaan vain ja pyyhittää siitä. Tekkö sen keraamisen pinnotteen keraaminen tullo krääk. Lamppua en nyt ottanut, kaipa minä sen niä. No, minä vetelen tuossa sen.
Ei kun se suihkutellaan vaan tuohon. Ei nähä sen näkö kun kokkee. Tällä tullaan semmonen vettä hylkivää pinna. Takatoutta. Voit toimia tai sitten ei. Toimii eli ei. Pari vaihtoehtoa. Toimii eli ei. Ilvesittänyt mitään. Tämä on takatoutta. Kato. Ulla on semmonen pintasilla. Pannan ja kateet. Nostan tämän nyppistä. Pois! Lukkipato, kukkain perke.
kyllä. Siinä nyt. Mennä tuolla tarttua tuohon ketjun, jos helvettiin kiinni. Nyt on nivelakselin toinen pian ottaa pois hetki. No nyt se on siinä.